Eli moi, se oli Sessbetsops täällä ja tosiaan tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään mä aion koristaa mun huoneen jouluiseen kuntoon. Jos teitä kiinnostaa nähdä osa näistä joulukoristeista, kun mä ostin ne, niin käykää ihmeessä katsomassa tämä My Day, mikä tuli maanantaina. Ja jos te katsotte sen ostosten esittelyvideon, niin siinä tosiaan ei ole näitä kaikkia juttuja, koska mä ennen sitä olin ostanut Ikeasta joiden juttuja. Mä aloitan koko homman kasaamalla sen Ikean pienen. Tää on vissiin TV-taso, mut mä aion kasata tän tohon mun sängyn päätyyn ja sit sinne alle ton mun villasukkakorin. Mutta nyt katsotaan, kuinka hyvin Sara osaa kasata Ikean huonekaluja. Mut mä oon kyllä kasannut mun työpöydän ja noin vipaslut tosia. Et kyllä mä oon aika mestari. Luck! Mitäs tähän tarvii? Vasaran, ruuvimeisterin, kynän. Oh my god. Ja mä kun luulin, että mä selvin ilman työkaluja. Mä en löytänyt ihan oikeita työkaluja, mutta me improvisoidaan. Kyllä mä oon aika mestari. Mä oon aika mestari. Siksi tauko. Seuraavaksi olisi vuorossa tämän osian pistäminen, mutta että kummin päin näin päin. Periaatteessa mähän voisin jättää tän vaan näin, mutta tän saa siis myös rullattua tän kiinni. Ja niin mä kyllä teen, että se pysyy siinä. Ba-ba-dan! Se on valmis ja nyt me laitetaan sen oikealle paikalle. Seuraavana mä aion jatkaa tästä mun sängystä. Mulla on tähän yksi joulunen viltti, mikä meidän perhe omisti jo aikaisemmin. Ja sitten mulla on uusia tyynylinnoja. Asennetaan ne. Seuraavana vuorossa petsihyllyt ja mulla on niin tällaisia erilaisia köynnyksiä. Lähtee mun unisieppari taas tuonne kesävarastoon.
Tällaiset pöytätasot on mulle kaikista vaikeampia, koska mä en ihan oikeasti tiedä, mitä mä teen näiden kanssa, koska mä voin jättää näin, mutta sit mulla on mun kaikki joulukoristeet tässä yhdessä paikassa, kun mä haluaisin nämä kuuset jonnekin muualle. Mä en osaa koristella pöytiä. Auttakaa mua, mitä mä teen tän kanssa. Mä en vieläkään tiedä, mitä mä teen. Tää on ihan kauheeta. Hyvät katsojat, tässä on huoneeni ennen. Ja tässä on jälkeen. Mä oon tosi tyytyväinen, miltä tää näyttää. Kuten mä oon aikaisemmin sanonut, mä en oo ollut ikinä sellainen kunnon sisustajatyyppi, niin sitten kun sitä yrittää tehdä, niin se on aika vaikeeta. Joten plussat kaikille, jotka osaa sisustaa. Musta on ihanaa saada tällaista joulusta tunnelmaa tänne. Ja mun lemppari kohta koko tästä huoneesta on ehdottomasti tämä. Vaan minun suosikkikohtani, ja mä en malta oottaa, mä pääsen vaan nukkumaan tonne. Mikä on teidän lempi joulukoriste? Kertokaa kommenteissa. Jos te tykkäsitte tästä luukusta, jättäkää tykkäys. Ja jos te ette ole vielä tätä kanavaa tilannut, niin mitä te teette? Painakaa tilausta. Se on täysin ilmaista. Ja muistutuksia kannattaa pistää päälle, jos haluaa tietää, koska tulee uusia videoita. Mä toivon, että te tykkäsitte tästä luukusta, ja se olisi huomisen luukkuun. Moikka! Kyllä on aika, mestari.